Oudot makuyhdistelmät part 6, juhannus edition. Tätä on ehdotettu niin monta kertaa, että nyt saamanne pitää. Nakki ja banaanijugurtti. Kuulostaa kamalalta. Mulla on tosiaan kasvisnakkeja tässä. Tää on nyt vaan pakko tehdä. Njam, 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 njam. Mie en oikein osaa sanoa, että mitä mieltä me on tästä. 3/5 on arvosana tälle. Tää ei oo mikään tajunnan räjäyttävä. Seuraavana mansikat ja roasted paprika dippi. Siis mie rakastan tätä dippiä ja mie rakastan mansikoita. Ne on vähän kuumottaa, et pilaaks nää niinku toisensa tässä. Apua. Njam, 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 njam. Wow! Siis tää on oikeesti hyvää! Ensinnäkin, kellä on tullut mieleen testata tätä? Tää on oikeesti hyvää. 4.5/5. Viimeisenä on suolakurkku ja vaniljajäätelö. Njam, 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 njam. Okei, wow! Mie en ois ikinä uskonut, että mie sanoisin näin. Mutta tää on ihan jäätävän hyvää. Tää on mun asteikolla 5/5. Mie sanon teille, tämä on tän kesän herkku. Sanokaa mun sanone.